Moikka! Eli tämän videon tarkoitus on se, että laittakaa tuonne alas. Minä olen siis nyt ajatellut tehdä semmoisen kysymys-vastauspostauksen. Eli en osaa enää puhua, laittakaa tuonne alas kysymyksiä, joita haluatte esittää mulle. Niin vastaan sitten niihin kaikkiin, mitä siihen tulee. Ja aikaa niitä kysymyksiä laittaa olisi semmoset toukokuun 23. päivään asti, että sen aikaa. Ja mulla on nyt tarkoitus julkaista muitakin postauksia, mitä minä eikö siis olen tehnyt, mutta en ole vielä julkaissut. Eli sitten, kun saan ne laitettua tuonne kotoa, ja nyt jostain syystä suostun niin pitkiä laittamaan, tämä millä minä laitan, niin mä ajattelin nyt laittaa tämän sitten ensin. Ja siinä videossa, minkä aion laittaa, niin kerron vähän viime aikojen tapahtumista ja sillä. Mutta siis tämä video oli tämmönen, laittakaa tuonne alas niitä kysymyksiä. Aika on 23. päivää asti. Moikka!